Tervetuloa seuraamaan Green Zone NFL-podcastia. Minä olen Mikko Koikkalainen, tämän ohjelman isäntä. Tervetuloa mukaan myös Julius Mainer ja Ville Terenius. Morjesta, morjesta. Morjesta päivää. Tämä jakso aloittaa Green Zonen joukkuespesiaalit. Ja meidän ensimmäisen jakson aiheena on Washington Commanders. Ja tästä syystä meidän vieraana Jesse Heikkinen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Keskitytään Washingtoniin vähän tuossa myöhemmin. Tässä ehtinyt pari asiaa tapahtuu meidän viime jakson jälkeen, mihin pitää ottaa kantaa. No, tervetuloa tässä spesiaaliin, puhutaan sun joukkueesta, mutta ensin jostain muusta kuitenkin. Kirjoitin alustavaa käsikirjoitusta maanantaina alkuillasta. Silloin siinä luki, että kalenteri näyttää kesäkuuta ja NFL-maailma viettää hiljaiseloa. Sitten alkoi hieman tapahtua tuossa maanantai-iltana. Tämä tulee varmaan nyt torstaina ulos, että semmoisella aikataululla tässä ollaan, mutta rikkaat rikastuu. Suurimmasta Super Bowl-suosikista ei tällä hetkellä taida olla epäselvyyttä. New York Giants sainasi samana päivänä Juju Smith-Schusterin, Odell Beckhamin ja Braxton Berriosin. Kuka tuo joukkue voi voittaa? Siis timanttinen. Aivan siis älytön receiving core. Ja siihen vielä se puolustus, mistä on monta vuotta puhuttu tässäkin ohjelmassa. Siitä on puhuttu. Herra Jumala. Ensimmäinen iso treidi tosiaan. Cleveland Browns kyllästy ja laittoivat vihdoin Myles Garrettin pois. Rams kävi kauppaamassa liigan parhaan pelaajan itselleen ja vastasuuntaan meni Jared Verse, erittäin hyvä puolustuslinjamies, 7 vuoden ykköskierroksen pikki, 2028 kakkoskierroksen pikki ja 2029 kolmoskierroksen pikki. Aika megalomaaninen treidi, tässä on paljon tasoja. Hintahan niinku tavallaan kuulostaa aika kovalta. Halvalta. Mutta se on Myles Garrett. Halvalta. Siis ei. Tuo on hälytön treidi. Versestä olisi kuitenkin varmaan pitänyt maksaa 2-1, jos miettii niin kuin se on 25-vuotias kolmannen vuoden pelaaja. Kukaan ei olisi maksanut 2-1 Versestä. Ei niin, mutta jotta se olisi Ramsista irronnut, niin siitä olisi pitänyt maksaa. Niin, mutta se nyt taas on se, että mulla tarvitsisi maksaa tästä talosta jotain, että mä lähtisin tästä pois, kun mikä on oikea arvo. Mutta ja kertoo myös kokonaisuutena se, että Berry, tämä Brownsin GM, on pressereissä puhaltanut niinku koko päivän ilmaa Bersen renkaisiin, että ilman sitä ei olisi myyty Garrettia. Se oli tosi kriittinen osa tätä. Mutta siis viime vuonna rikottiin säkkiennätys. Joukkue oli johdossa yli 3 minuuttia per ottelu. Niin. Et nyt kun Ramsis pääsee todennäköisesti vähän johtoasemassa hakemaan niitä säkkejä, niin herra jumala, mitä tuossa tulee. Onko nyt ehkä pitää kysyä, että ollaanko me otettu huomioon, että onko Myles Garrett semmoisessa kunnossa, että se voi päästä russata useammin? Riittääkö sillä kardio siihen? Voi olla, että moottori vähän voi hyytyä. En tiedä. Mutta siis jos mietitään tätä niinku Brownsin kannalta, niin kyllähän tuossa niinku aika iso sellainen rebuildi on niinku pidemmän aikaa nyt tekeillä. Ne ei olisi ollut menossa mihinkään tuon Garrettin niinku huippuikkunan aikana. Ne saa niinku 5 vuotta nuoremman pelaajan, joka on kuitenkin top 10 omalla pelipaikallaan. Hyviä pikkejä. Toki toi niinku oletettavasti noin on aika ykköskierroksen loppupäässä toi ykköskierroksen pikki, mikä tuossa tulee, mutta siellä on paljon työkaluja kyllä nyt, ja nyt jos vaan ne pikit osuu, ja sinne löytyy pelirakentaja. Mutta jos nyt leikitään niin kuin tällainen Devil's Advocatea tässä, että viime jakso, kun tehtiin, oli tämä meidän All Pro-jakso, niin mun mielestä Mikko sanoi, että oli hyvä joukkue, kun sulla oli niitä pelipaikan parhaimpia pelaajia joukkueessa. Et siihen kannattaa sen niin kuin rakentaminen. Niin tässä nyt luovuttiin siitä pelipaikan parhaasta pelaajasta. Mä ymmärrän sen, että saatiin ensi vuodelle 1, ensi vuonna ja niin kuin tänkkäyskausi. Haetaan sitä QB:tä sieltä olisi tulossa lupaavia useampi. Mutta ei se Ramsin 1 nyt niin kuin ihan kovin suurta valuuttaa tuolla sinne draftin aikana. Se tulee olemaan siellä viimeisen 6 pikin lipussa kuitenkin. Lähtökohtaisesti joo. Rams. Verse on tosiaan niin kuin mun mielestä top 10 pelipaikallaan, mutta nyt kun sä heität siihen aivan absoluuttisesti parhaan puolustajan, mitä tuossa koko liigassa on,
Ja jos miettii Seattlea vastaan, niin siinä lopussa tuntui ehkä vähän, että se puolustus sen tavallaan hävisi, että ne ei saanut sitä painetta. Tuohan toi ihan sairasta tuommoista kilpavarustelua, mitä Seattlen kanssa niin tällä hetkellä tosi visionassa tehdään. Jep, ja sitten vielä jos niin kun tuossa Aaron Donald painoi hyvää somevideoa ulos, niin kun saadaan se vielä tuohon remmiin mukaan, niin siis aivan järkyttävä jengi. Onhan se niin selkeä ykkössuosikki voittaa Super Bowlin tulevalla kaudella. Kyllä niinku sillä Cardinalsia käy vähän sääliksi divarissa. Ei. Te tulkitsette tämän tilanteen nyt aivan väärin. No, kerro. Seahawks tekee älyttäviä hankintoja. Rams hankkii Myles Garrettin. Tiedättekö se paljon Carson Beck pelottaa niitä? Aivan. Ne näki Carson Beckin ja tuohon, mikä se on? Vanha Chiefs backupi, vanha Jaguar starteri. Gardner Minshew. Niiden klippejä otalta, koska siellä on iso holdout ykköskuubeella menossa. Ja totesi, että me tarvitaan pass rushia, jos me löydetään ihan sama taso otsikoita, että Arizona niin heidän otsikoita sitä, että Jacoby Brissett holdouttaa, kun ei saa sopimusta Rams treenaamaan Garrett itselleen. Mutta tämähän on niin silleen, että Rams fuck them bigs ja mennään niin kuin all in. Sitten se Tai Simpson pikki siellä silleen, että olisiko siinä nyt voinut tehdä jotain muuta? Niin siis koko viime vuosikymmeneltä heillä on yksi ykköspikki enää rosterissa. Nyt kun Versekin kaupattiin pois. Ja se on Tai Simpson. Ja sitten jossain taas joku Sneedin agentti oli yhteydessä Schefteriin vai kuka sen oli twiitannut, että eihän Rams olisi tehnyt tämmöiset tradeit, ei ne olisi uskaltanut, ellei ne olisi tiennyt, että niillä on tulevaisuuden QB-rosterissa. Mene jo. Mutta en mä nyt tiedä, ei tuon Ramsin nyt huono drafti sillä, että ykköskierroksen pikeillä tuli Trent McDuffie ja Myles Garrett. Myles Garrettin Cleveland-urasta jääkö säkkiennätys enemmän mieleen vai sitten ne housut, jossa se antoi sen haastattelu? Pukukoppihaastattelut. Ehdottomasti. Ja ehkä yksi kypärällä lyönti. Se on vähän unohtunut tuossa. Joo. Mikä Jessen paras muistikuva Myles Garrettista on? Mä en niin ikuisesti muistan sen Steelers-pelin. Mä jopa niin harmittaa, että mä vihasin Myles Garrettia vuosikausia sen Steelers-pelin. Tästä on varmaan 4-5 vuotta, kun se tapahtui. Mun mielestä se oli koronavuonna. Joo, ja sen jälkeen mä ärsyttää, että se on jopa muuttunut jossain määrin sympaattiseksi mun silmissä. Ja niin mä olisin alkanut seuraamaan vasta sen jälkeen NFL:ää. Sen voisi myös kuvailla tapon yritys-terminä. Se, mitä se teki. Helposti. Jos se otettaisiin, niin että tämä ei ole NFL-ottelu, että sä teet saman asian, niin se olisi oikeudessa tapoyritys. Se on varmaan brutaaleja asia, mitä mä oon ikinä jenkkifudiskentällä nähnyt. Myles Garrettiin liittyen tuli tuossa Instagram Reelsi vastaan, missä jenkki-soccer-fanit pyöritteli, että miten hyvä jenkkien MM-kisajoukkoja voisi olla, jos kaikki NFL-pelaajat olisi perustelu, että miettikää, jos Myles Garrett olisi vasen puolustaja. Onko? Aivan. Tavallaan mä haluaisin nähdä sen laitataistelu Garrett vastaan Messi sieltä oikeuslahdassa. Joo, mutta tosiaan Rams on kyllä hurja joukkue ja aika hyvin ovat vahvistaneet heidän ongelmakohtiaan tuossa offarin aikana. Sitten saatiin vihdoin päätökseen yksi saaga, mikä on tässä aika monta kuukautta ollut aika päivän selvää, että homma tulee näin tapahtumaan. A.J. Brown sai haluamansa ja hänet kaupattiin New England Patriotsiin ja Eagles saa vastineeksi 2028 vuoden ykköspikin sekä 27 vitoskierroksen pikin. Ja tässä tämä 1. kesäkuuta oli oleellinen päivämäärä, eli kello 4 iltapäivällä sen jälkeen, kun kauppa tehtiin, niin Eagles pystyi tuon cap hitin jakamaan 2 vuodelle. Eli sieltä tulee 46 miljoonaa, taitaa tulla kuollutta cappia. Philin palkkakattoon niistä 15 miljoonaa on tänä vuonna. Mutta sillä ei ole merkitystä. Niin kuin on käteistä. Niin, ne säästää 115 miljoonaa puhdasta käteistä nyt seuraavien vuosien aikana, ja se tulee tarpeeseen, kun noita puolustajia on. Mä luulen, että tässä pitää ehkä hieman
Copenismia koittaa tehdä, koska tähän selvästi nyt heiketään. Jos miettii, että samana niin kuin tunnin sisään suurin kilpa, tai niin kuin suurin ennakkosuosikki saa Myles Garrettin, ja Eagles, joka oli ehkä 3-4 tuossa konferenssissa, menettää A.J. Brownin, niin kuin Super Bowl-ikkunan kannalta, niin tämä on aika nihkeä suoritus, mutta toki on aika monen lottokuponki että 2 vuoden päästä Patriots voi olla vaikka mitä, että se pikki saattaa olla 15 kujakoillakin, jos verrattuna, että olisi vaikka tähän draftiin se toiseksi viimeinen pikki ykköskierroksella tullut. Aloitetaan Patriots puolelta. Ja mikäli nyt ei Vrabel sohi itseään täysin pois valmennusmarkkinoilta, varo sanoja. saa vanhan ykkösrisiiverinsä takaisin, ja tähän oli varmaan niin kuin lähtölaukaus siihen, että Vrabel Tennesseestä alun perin lähti pois. Ja tavallaan myös liittyy tähän Vrabel ja Rusiini-kuvioon, koska Rusiini breikkasi sen Brainin Troudin. Niin, koska se oli Titansin beat-reporteri silloin. We're getting the band back together. Let's mennä. Mutta siis tämähän niin kuin A.J. Brown itsekin sanoi, että niin kuin Mike Vrabel hän on niin kuin se syy, mikä teki hänestä niin kuin hyvän pelaajan paremman. Että hän oli tyytyväinen palatessa päästessään Vrabelin kanssa. Ja sinällään tämä treidi nyt on ollut niin kuin, itse lähtien tämä on kuiskittu, jostain viime joululta. Joo. Brown oli pyytänyt vissiin lokakuussa jo niin kuin ekan kerran treidiä, kun Eagles oli 5-0. Niin. Ja kuitenkin se Patriots tuli siihen niin kuin aika selkeäksi kohteeksi. Ja siellä ei sitä alfa ykkösrissyä ollut. Nyt se on. Tulee olemaan tosi iso apureik meille. Joo, mä näkisin, että meille koska se tykkää laittaa palloa tiukkoihin paikkoihin, ja ei tuossa liigassa nyt viime vuosina kovin montaa parempaa rissua on noissa 1-1 hyppypalloissa kuin mitä A.J. Brown on ollut. Viime kausina toki nyt oli hänen näistä filikausistaan selvästi huonoin, mutta se oli silti kuitenkin edelleen hyvän tason laitahyökkääjä ja kuitenkin täyttää vasta 29, tai mun mielestä tämä on niin se vuosi, kun hän täyttää 29, eli ei nyt mikään ikaloppu vieläkään niin lähtökohtaisesti tekee tämä niin tavallaan ihan home runilta kuulostaa Patriotsin suuntaan, että ne pystyy myös, koska toi palkka on semmoinen, että Philly ottaa siitä itselleen, niin ne pystyy taiteilemaan sitten heille varsin ystävällistä sopimusta vielä, että niin kuin aivan ehdottomasti hyvä trade Patriotsille. Jep, ja just sellainen receiverihän sieltä on puuttunut, että A.J. Brown parhaimmillaan on se, että niin slantti on pysäyttämätön siihen. Sellaista ei ole löytynyt Patriotsista tähän mennessä, niin tykkään ja niin kuin auttaa varmasti Drake meitä eteenpäin. Ja siis suoraan se tiputtaa nyt Dobbsin kakkosreceiveriksi, mikä hänen rooli pitääkin olla. Et jos Super Bowliin vertaa, niin joukkoja on saanut Brownin ja Dobbsin siihen laitahyökkäysosastoon, niin pitäisi kyllä alkaa toimittelemaan edelleen, että kunhan vaan A.J. Brown ei missään vaiheessa hermostu pelirakentaja, kun ei tulekaan palloa niin paljon kuin pitäisi. Mutta eikö sä nähnyt niitä klippejä siitä haastattelusta jo kuinka? He nyt vaan kasvoivat erilleen. Niin, Pelirakentajansa kanssa Filissä. Ei nyt mitään vakavaa riitaa, mutta kasvoivat erilleen. Tosi koskettava tarina. Niin siis tavallaan toi niin todella surullista. Eli A.J. Brown ja Jalen Hurts, niin Jalen Hurts on A.J. Brownin tyttären kummisetä, tai toisinpäin. Jompikumpi on jommankumman tyttären kummisetä. Ja homma meni siihen, että nyt Hurts ei ollut edes Brownin häissä, mitkä oli 2 viikkoa sitten. Että ole ihan niin kuin silleen ihmisten henkilökohtaisella tasolla, niin toi olisi aika rajuu, jos oman lapsen kummisetä, kun mä pyydän sen, niin 4 vuodessa mä en kutsu sitä omiin häihin. Mitä siellä on tapahtunut? Ja mun mielestä tämä kertoo sitä, että A.J. Brown on sitä mieltä, että Jalen Hurts ei tule koskaan olemaan sen tason pelirakentaja, joka pystyy pelaamaan NS-nykyaikaista hyökkäystä, että se pystyy heittämään niitä 1-1 palloja ja juoksemaan, mutta se semmoinen koko kentän pelirakenteen lukeminen ei ole sitä, mitä niin, loppuviimein meidän on ihan turha sanoa tässä sillä että no joo, että jos minun lapseni kummisetä, että joo, niin kuin puhutaan niin kuin ihmisenä, mutta
jos AJ Brown on sitä mieltä, että Jalen Hurtsin pelaaminen on maksanut sille tulevaa rahaa noin 20 miljoonaa, niin kyllä mä nyt ymmärrän, jos vähän niin siappaa, että kyllä mä sitä tytärtäni voi muillekin kavereille esitellä, että ei tämä nyt niinku siitä kiinni ole. Niin, sitten toki, tässä nyt voisi, jos laittaa silleen filihattua päähän, niin AJ voi mennä katsoa tilastoja, että 4 viime vuoden aikana kukaan on ottanut enemmän yardia kuin hän, ja hän on 5. eniten targetteja saanut pelaaja koko liigassa näiden 4 vuoden aikana. Et kyllä sitä palloa on myös työnnetty hänen suuntaansa. Hyvä, kun pääsitte eroon. en tarkoita sitä, mutta sitten jos miettii... Se voi tehdä kopille ihan hyvää, jos niinku... Joo, se toi oikeasti se niin kuin, ehkä niin kuin se, tässä on turha verrata sitä, mitä itse valmentaa. Tämä on niin kuin täysin amatööritasoa verrattuna tuohon, millä paineella noi valmentajat vetää. Mutta jos sä koordinaattorina, niin kun sä kutsut peliä ja sulla tulee semmoinen tilanne eteen, että joukkoja vaikka on johtoasemassa, mutta numero 11 ei ole saanut riittävästi tilastoja, että sun pitää alkaa niin kuin miettiä sitä, että miten me saadaan hänet tilastot, ettei se murreta koko seuraavaa viikkoa. Mulla on onneksi ollut aika niin kuin helppo ihmisiä, mutta pari semmoista jenkkilaitehyökkäjää on ollut munkin valmennuksessa, jotka silleen me johdetaan 60-0 ja tilasto sanoo, että hei, mulla on vaan 5 koppia tänään. Nyt nimiä pöytää, heti. No, nyt joku voi käydä katsoa, että ketä jenkkilaitehyökkäjiä mun valmennuksessa on ollut. Tai keskushyökkäjiä, että ei ole saanut tarpeeksi palloa. Ja se on niin todella stressaavaa siinä, kun sä oot silleen kutsut oikeasti peliin sille, että ainoa tarkoitus on voittaa ottelu, ja sitten sieltä tulee joku, että itse asiassa mun statsirivi näyttää nyt tällä hetkellä tältä. Miltä susta tuntuu, siinä mielessä, että... Niin, sano vaan. Niin, joo, että siinä mielessä voi tehdä myös hyvä, varsinkin kun siellä on nyt täysin vihreä hyökkäyksen koordinaattori, ettei ole sitä painettavia, mutta siis tämä heikentää Eaglesia, mä rakastan AJ Brownia pelaajana, tämä niinku koko saaga veetuttaa mua todella paljon. Miltä susta on tuntunut niin kuin AJ Brownia vastaan samassa divarissa pelanneena, niin Siis se on, kyllä sanotaan, että tolleen oman joukkojen kulmapuolustajat on sen verran heikkoja ollut, niin kyllä mä sanon, että kyllä se on niin kuin kaikista vittumoisin laitahyökkäjä, ketä tuossa divarissa on ollut. Kaikki kunnia CD Lampille ja George Pickensille, mutta kyllä se on ehkä myös semmoinen niin kuin turhauttavin tapa niin kuin ottaa vastaan silleen, että sä oot saanut pysäytettyä vaikka 2 kertaa juoksuja ja sit sulla on se 3 ja 7 ja sit semmonen Hurtsin toivotaan pallo ja sitten hyppypallon Brown käy hakemassa sen kiinni, niin kyllä se on semmoinen, mikä tekee mieli raapia vaan kasvoja, että ihan hyvä, että lähti pois. Ja jos laittaisi Brownin Eagles-uran top 10 kiinniotot riviin, niin siellä on varmaan vähintään 5 Washingtonia vastaan. Helposti. Mulla on varmaan sama mielikuva. Mutta siinä mielessä, että nämä, jotka tässä nyt hankki pelaajia, että Rams maksaa Garrettista reilusti alle niin kuin tavallaan markkina-arvon, ja Patriots saa Brownin halvemmalla, jota joutuvat heidän niin kuin maksettavaksi jää vähemmän. Brownsin kannalta ihan se ja sama, mutta Eaglesin kannalta huonoa saumaa tulee toi. Koska Brownsilla nyt on aikaa syödä sitä dead capia sieltä, mutta Eaglesin kannalta niin it doesn't matter. Ikävää syötävää. Sillä capille ei ole merkitystä. Ei sillä ole mitään väliä. It's fugazi. Mä oon niin melko varma, että Mikko ei vieläkään usko, että maanpallo on pyöreä, koska se ei vaan ymmärrä sitä, että niin miten se konsepti toimii. Et kun se ei näy tässä näin, niin ei tällä ole mitään väliä. Mutta Eikö se taisi olla silloin, kun ne voitti Super Bowlin liigan kovin dead cap-lukema myös sinä vuonna. Ja se joukko oli ihan kohtuu hyvä. Joo, kyllä se on merkitystä, mutta lopullisesti sille ei ihan hirveästi ole kuitenkaan merkitystä, kunhan sulla on varaa maksaa niitä sopimuksia sopivaan malliin. Tuo hinta, jos miettii, että ennen draftia Denver maksoi Waddleista pikin 30 ja oliko se kolmoskierroksen pikki ja sen jälkeen taisivat jotain sopimusta rykätä uusiksi verrattuna nyt sitten 2028 ykköskierroksen pikki. Et mä tykkään itse mieluummin siitä, että se on
tuossa on oikeasti se optio, että se voi olla jotain paljon parempaa. Eli se niin kuin ainoa, jos tänä vuonna on tullut, niin se voisi olla yhden huonompi. Että jos se nyt sitten Patriots sattuisi voittaa Super Bowlin sinä vuonna, niin se voi olla yhden huonompi. Että se upside siinä, että se voi oikeasti olla merkittävästi parempi, on kyllä semmoinen, mitä itse tykkään, jos tämä trade nyt piti tehdä, koska ilmeisesti tämä nyt sitten piti tehdä, koska Brown ei voi Hurtsin kanssa olla samassa tilassa. Ja niin kuin mun mielestä kuitenkin, että se ykkönen sieltä raavittiin, niin oli kyllä niin kuin työvoitto Philadelphia puolesta. Siinä oli kaiken näköisiä reportteja, että mitä se mahdollinen kompensaatio on, ja se pyörii jopa siellä kakkosen paikkeilla, niin mun mielestä kova homma Eaglesin kannalta, että ykkösen sai. Joo, ja tosiaan nyt se käteinen raha, niin nyt on Eaglesin nuoret puolustajat on tulossa sopimuksen teko hetkelle, niin sitä siellä tarvitaan. Eli nyt kun hyökkäys on ollut kallis, niin puolustajat tulee nyt saamaan rahaa, niin tämä on semmoinen siinä mielessä myös tärkeä, mutta kyllä tämä nyt harmittaa aika tavalla, että on niin maaginen pelaaja ja kyllä ne huippuhetket, mitä tarjoili, niin tulee jäämään kyllä muistoihin, että nyt jos silleen top 3 ykköshetket AJ Brownista, niin on se Pittsburgh-peli silloin, missä se otti 2 vai 3 TD:tä silleen, että sillä oli kaksi äijää iholla, sitten se Tennessee-peli siltä kaudelta ja sitten melkein se eka Super Bowl, minkä ne hävisi, niin siellä myös otti aivan sairaat koppeja. Se jälkimmäinen voitto se oli sen verran läpsyttynyt, että siinä ei edes Brownia tarvittu. Näin, onko näistä jotain puhumista vielä, mennäänkö eteenpäin? Mun puolesta voidaan mennä eteenpäin. Sukelletaan eteen. Sitten mennään varsinaisen jakson aiheeseen. Aletaan tosiaan käymään vähän läpi Washingtonia, mutta tutustutaan aika vähän Jesseen. Kuka on Jesse Heikkinen? Kerro hieman itsestäsi ja miten olet päätynyt Washington-faniksi? Mä oon Washington-faniksi päätynyt vuonna 2016. Mä oon siis 36-vuotias ja mun ensimmäinen NFL-muisto on 2004 Super Bowl, olisiko ollut Patriots Panthers ja silloin mulle myytiin se narratiivi, että Brady on robottimainen heittäjä ja sitä ei kannata fanittaa, koska se on liian ylivoimainen. Ja mä silloin ajattelin, että Panthersista tulee mun lempijoukko. Mä ajattelin, että se on se juttu. No ei se sitten lähtenyt. Ja melkein vuosikymmen myöhemmin sitten päädyin oikeastaan sattuman kautta Washingtonin kelkkaan. Siinä ei hirvittää semmoista niinku suurta tarinaa on muuta kuin, että Maddenin franchise-modea valitsin ja silloin meillä oli Kirk Cousins pelirakentajana ja Elämä hymyili. En mä tiedä, oliko se Kirkin ansiota vai mitä, mutta silloin mä sen valitsin, mutta ensimmäiset NFL-muistot on siis sieltä reilun parikymmenen vuoden takaa. Joo, puhutaan vähän myöhemmin tuossa vielä tarkemmin tuosta fanittamisesta ja muusta, mutta käydään vähän läpi sua itseään. Voiko sua nimittää jopa termillä influenssari, niin kuin sun päivätyön ohella teet myös somesisältöä, mutta se on vähän erikoinen ehkä tällaista niin kuin, vanhemmuudesta ja lastenhoidosta. Miten olet päätynyt tekemään tästä sisältöä? Sut esimerkiksi palkittu vuoden isänä 2019. Miten tämmöisen tittelin voi saada? No sitä mä en oikeastaan tiedä, että onko mä nyt sen tittelin ansainnut, mutta siis se on ehkä niinku ihan sattuman kauppaa, että mä oon aina tykännyt siis sisällön tuotosta ja kaikki. Se on ollut niinku kivaa hommaa ja vähän sattuman kautta. 2016 tuli myös ensimmäinen lapsi syntyi, niin sitä vähän niinku sitä sisältöä sitä aloin jakamaan ja sitten yksi asia johti toiseen ja sitten huomasi, että alkaa seuraajia tulemaan ja sitten sitä nyt ehkä sitten muutama kolikkokin alkoi tulemaan, niin totta kai se myös ruokki sitä, että okei, tässä kannattaa ehkä tätä jatkaakin, mutta vuoden isä taas oli erään radiokanavan äänestys ja se oli täysin puskistama. Yhtäkkiä radiokanava on merkannut meikäläisen johonkin julkaisuun ja siellä olin Elastisen ja Sauli Niinistön välissä listalla, niin mä että okei, nyt on hommat isolla, että mitähän tässä tapahtuu ja
En mä tiedä, ei mullakaan hirveätä semmoista kampanjaa ollut, mutta en mä kyllä Salellakaan yhtään Facebook-päivitystä tai Instagram-päivitystä asialta nähnyt, mutta äänestyksen perusteella siitä valittiin ja no voipa ton laittaa CVC, että hyvältä se näyttää siinä Instagram-biossa, mutta eipä se tuossa arjessa hirveästi tunnu, eikä lapset sitä kysele. Toihan on siis täydellinen valttikortti, jos ei meinaa nukuttaa. Ettekö te tiedä, että mä olen vuoden isä vuodet 2019? Niin siis juuri, tähän täytyy pitää huoletta lapset ymmärtää, että nyt jos joku ei suju joku homma, niin ei se ainakaan sinusta ole kiinni. Juuri näin. Koska sinä olet vuoden isä 2000. Mä sanon, että äitiset tulleita. Joo. Niin voisi kuvitella, että on tietyllä vähän semmoinen niche-homma, ennen kaikkea niin kuin miehellä mun mielestä en ihan hirveästi ole tullut vastaan niin kuin samoista aiheista ihan samalla tasolla tekisi, että on tietyllä tapaa löytynyt hyvä semmoinen sininen meri sulle, missä ehkä on sitten pystynyt sitten vallottaa tuota markkinaa. Oliko joku semmoinen iso yksittäinen, mistä tuli sitten iso pomppaus seuraajamääriin sun muihin, että ei ole mitään semmoista yksittäistä, ei mulla mitään semmoista hirveän virallinen juttua tai jotenkin jos yhtäkkiä olisi tullut, että ehkä se on semmoinen, olen mä sitten vuosikymmenen tehnyt, että se on pikkuhiljaa lähtenyt ja se on ehkä myös vähän semmoinen asia, että mä en edelleenkään itteen hirvittävästi miellä, että mä nyt olisi jotenkin sisällön tuottaja. Mä oon ihan tavallinen espoolainen perheisä ja yhtä lailla ne vaipot pitää vaihtaa meillekin ja ehkä se sitten myös tietyllä tapaa vetoo sitten johonkin muihinkin, koska aika semmoisia samaistuttavia, tai ainakin yritän sille, että ne on samaistuttavia juttuja ja ehkä myös siinä vaiheessa, kun mä oon itse tullut faijaksi, niin ei ollut hirveästi sitä sisältöä. Ja se olisi ehkä semmoista sisältöä, mitä mä olisin kaivannut silloin, että isyydestä puhuttiin tosi vähän silloin, ei ollut hirveästi semmoisia samastumispintoja, niin sitten mä ajattelin, että no, jos ei kukaan muu tee, niin mä rupean sitä tekemään ja siitä se oikeastaan lähti silloin. Joo, se on itse asiassa mun mielestä niinku jotenkin mukavaa, että se ei ole liian siloteltua se, mitä arkissa jää. Että mä niinku puolitosissani Villelle jossain vaiheessa heitin, että meidän pitäisi aloittaa joku faijakast, missä käytäisiin niinku sit oikeasti läpi sitä arkea, mitä se on, eikä vaan ruusufiltteri läpi vedettyä juttua. Julle on saanut aimoannoksen tästä niinku täällä behind the scenes. Kyllä. Aina kukaan milloinkin kipeänä ja sitä puolta, että mutta ehkä on parempi meidänkin jättää se muille. Joo, mä luulen, että siellä löytyy paremmat tekijät, että ajatuksen taso oli hyvä. Mä luulen ihan varmasti, että tässä nyt ihmiset yhdistelee näitä aikajanoja. Halutaan nyt varmistaa, että eihän sun ensimmäisen lapsen nimi nyt ole kuitenkaan Kirk, vaikka se samaan aikaan. Ei, mutta olisi se kyllä listalle. Se on ollut top 5 listalla kyllä, mutta ei päätynyt. Eikä edes Jake Gruden tai muu vastaavaa. Tosiaan niin kuin NFL-seuraaminen alkoi jo 2004. Oliko se niin kuin tasasta kasvua tosta vai tuliko jossain vaiheessa joku semmoinen isompi pomppaus, että noussut? Jos on ymmärtänyt oikein, niin taitaa olla silleen niin kuin melkein seuratuimpia lajeja sulla. Seuraat aktiivisesti muutakin urheilua, mutta Joo, seuraan, mutta siinä oli 2016, se oli vähän semmoista, niin että mä kattelin pelejä, kyllä mä Super Bowlit ja muuta, mutta mä tuntuu, että mä tarviin jonkun lempijoukkueen siihen, että mä niin kuin jaksan aktiivisesti seurata. Mä seurasin paljon NBAta silloin, ja siellä mulla oli lempijoukkue, ja sitä kautta tuli seurattua liigaa enemmän. Ja sit mä ajattelin, että kyllä mä NFLstäkin tarviin jonkun semmoisen, että mä tykkään lajista ja tykkään liigasta, mutta sitten se on vähän semmoinen, se on vaikea ottaa kiinni, kun sä et seuraa minkään tietyn joukkueen kautta sitä, niin sitten se vähän silleen, niin kuin, en mä sano, että pakottamalla, mutta silleen, että se niin kuin, vähän niin kuin muovaantui sitten se, että okei, no sit se on sitten Washington ja se oli ehkä myös senkin takia, että en mä tiedä, tunnetteko te yhtään muuta, kuka valitsisi Washingtonin. Eikö mä tykkään tässä tarinasta, että vähän sillä lailla pakottamalla No, mutta sanotaan, että se oli hyvä valinta. Mä ajattelin, että kukaan ei voi ainakaan Glory Hunteriksi sanoa, että ei ole niinku Super Bowl-vierailuja meikäläisen fanittamisen aikana tai muuta vastaavaa. Et se oli ensimmäinen kysymys aina, että miksi se, mutta sanoppa se. Onko nämä muiden lajien, niin kun, mitä sä kannatat, niin myös Washingtonista vai onko sulla sitten niin muista kaupungeista? No mulla oli siis Clippers on mulla, eli NBA-seura Los Angeles Clippers se oli mulla, ja se tuli ihan Blake Griffinistä, että se oli se Blake Griffin. Sitten kun Blake Griffin lähti pois sieltä,
niin sitten mä huomasin, että ei mulla oikeastaan, mä hirvittävästi muuta seurannutkaan kuin sen yhden pelaajan kautta. Sitten taas Washington oli silleen, että sit Washingtonin kautta mä oon alkanut sit baseballia seuraa ja sitten Washington Nationals on tullut sitä kautta. Sitten taas lätkä nyt ei sillai, Washingtonin lätkäjoukkue ei hirvittävästi innosta, mutta sitten taas on hyvä taas, mä just mietin siihen NBAta, niin mulla ei ollut Kirk Cousins, en mä nyt sitä fanittanut erityisesti silloin, kun mä alkanut sitä seuraamaan. Niin sitten taas just se, että kun Kirk lähti pois, niin en mä ollut saman tien laittanut Minnesota-paitaa päälle, että siinä mielessä on ollut ihan hyvä, että ei mulla ollut mitään yhtään semmoista suosikkia siinä niin kuin pelaajana silloin kun Washingtonia aloin seuraa. Joo, toi on niin tosi arvostettavaa silleen, että lähdetään, niin prosessi on se, että ensimmäinen, että kunhan nyt ainakaan Glory Hunteriksi lähdetä syyttämään, että se niin kuin, siitä, oliko siinä niin kuin liipasimella muita, mainitsit Carolina silloin niin kuin 2004, mutta sitten kun Washington loput päätyi, niin oliko tyyli Cleveland sitten toinen, ketä mietit vai miten? ei ollut kyllä mitään muuta. Että se oli myös, mä niin kuin ajattelin sitten taas, kun se oli valikoitunut Washingtonista, mä olin, että onko tämä nyt hyvä valinta. Sitten mä ajattelin, että se on semmoinen joukko, mikä pelaa paljon kasin pelejä, se on helppo seurata, niillä ei ole mitään räikeitä värejä, koska mä mietin totta kai, mitä fanikamaa mä ostan, niin mä ajattelin, että joo, että toi Burgundy ja Goldi on semmoista niinku hyvät, että ei ole mikään sininen tai punainen tai muuta, että siinä mielessä senkin kautta mietin, ja sitten mietin, että ne on voittanut mestaruuden, että ei voi sitä puolta tuoda, mutta kuitenkaan ei ole semmoinen joukko, mikä niinku on se ilmiselvin valinta. Et sen verran monta Patriots-fania mullakin löytyy kaveriporukasta, niin mä ajattelin, että ei todellakaan, en halua olla Glory Hunteri. Tämmöinen ei ole mitään räikeitä, tuntuu vähän jotenkin henkilökohtaiselta tässä kohtaa, kun nauhoitellaan tässä hienosti. Videokatselijat näkee tämän mun upeatakin täällä, mutta siis mikä oli se niin ensimmäinen kausi tavallaan, että se oli se Washington? Se oli se Kirkin, eli se on ollut 16. Joo, se on ollut just sitä You Like That-aikaa. Se on ollut just Kirk sitä. Chains. Joo. Ja se oli silloin 16, 17. Mä en nyt muista, milloin Kirk siirtyi. 18, oliko? 18 taisi olla eka vuosi, koska silloin 17han Minnosta oli Joo. se toinen. Joo, ja sitten vaaleamies. Sen jälkeen siellä oli kaiken maailman Case Keenumeita ja Josh Johnson ja mä just naureskelin, kun kävelin tänne, että mä oon joskus herännyt katsomaan keskellä yötä peliä, kun Mark Sanchez on pelirakentaja. Ja sen jälkeen esimerkiksi Jaden Daniels maistuu ihan hyvältä, että on sit kaikkea tullut nähtyä. Että. Jos pidetään tuo Jaden Daniels aika vähän erillään, kuka oli semmoinen suosikki pelaaja tuossa Washingtonin nipussa niin kuin siitä 16 lähtien? No kyllä Ryan Kerrigan oli semmoinen. Siitä mä tykkäsin. Se oli vielä silleen, kun aloin niin joukkuetta seuraamaan, niin se oli totta kai semmoinen näkyvä pelaaja, että se oli niin kuin, se pomppasi saman tien, numero 91 pomppasi sieltä esiin. Et, se oli kyllä. Ja sit Peterson tuli silloin, en muista mitä vuotta se on, mutta sitäkin se oli, jos sen, oliko se Eaglesia vastaan, se veti sen jonkun uransa pisimmään, niin sen mä muistan, että se oli hieno hetki, mutta mulla ei ollut hirveästi semmoisia niin suosikkipelaajia silloin, että Ryan Kerrigan, niin mä silloin muistan, että se oli semmoisia ensimmäisiä. Ryan Kerrigan Eagles-legenda. Eagles-legenda. Eikö se joi kupin kahvia lopetti siellä? Kyllä. Pudotuspeleissä 2 säkkiä vikas matsissa. Taisi olla uran viimeinen peli. Ei tarvitse blokata kummassakaan, mutta kuitenkin. Mites tällä jatkat, jos me mietitään tällä Washingtonia, niin ketkä on ne pelaajat, jotka teille tulee ensimmäisenä? Chris Cooley. Mulla on mä mietin tätä tänään, mulla oli Chris Cooley. Ja mä mietin katsoa, että miten hyvä se olisi nykyliigassa, koska se tuli vähän aikaisin. Se oli tämmöinen H-back, olisiko se 2006 ehkä tullut liigaa tai jotain sitä aikaa. Se tuli samassa draftissa ton Sean Taylorin kanssa, eikö tullut? 2004 ehkä. Voi olla, jotain sitä aikaa kuitenkin. Ja se ei ollut hirveän hyvä blokkaamaan, mutta se oli hyvä ottaa heittoakin. Se olisi nykyliigaan aivan täydellinen. Ja sitten toinen on Santana Moss. Kyllä. Mulla siis ehdottomasti Sean Taylor. Se oli mun varmaan NFL:n lempipelaaja silloin
2004, kun tuli liigaan, niin rauha hänen sielulleen, mutta se on kyllä kovin, mitä mä muistan. Ja Champ Bailey toinen, joka oli vähän ennen sitä vielä. Tämä on hauska just, että miten niinku eri pelaat painuu eri mieleen. Edelleen mä yhdistän Trentin vahvasti Commandersiin ja sitten backit. Alfred Morris ja sitä ennen Clinton Portis. Kyllä. Clinton Portis oli ehkä niinku ensimmäinen semmoinen backi liigassa, mikä oli vaan sillä lailla, että mä en tiedä, kuka toi on tämmöinen makea. Niin makea näköinen. Siis visiirit ja kaikki. Se oli kuuleena ja ikinä kanssa. Se juoksi sitä outside zonea aika pirun hienosti. Sitten jos miettii rissupuolta, niin Pierre Garçon. Sekin oli kova kyllä. Se on sitä, mä muistan myös Pierre Garçon, ja sitten oli Deshaun Jackson oli silloin. Ja se luettelee täällä vaan näitä Eagles-pelaajia. Sekin on siirtynyt Eaglesiin. Joo. Se on silleen jännä, että vaikka Washington on Eaglesin kanssa samassa divarissa, niin se on aika etäiseksi jäänyt mulle, koska niin kun on ollut aika huono läpi vuosien. Että niin kun Giants ja Dallas on selkeästi ne, että niitä vastaan mulla on aina se pyhä viha. Mutta Commanders on ollut vähän semmoinen niin kädenlämpöinen aina, että siinä niin kuin hirveä omistaja, että oli helppo olla niin kuin pitämättä siitä joukkueesta. Se stadion on aivan hirveä, mutta sitten se joukkue sinällään, niin se on ollut semmoinen niin kuin tosi kädenlämpöinen, että siinä ei oikein ollut mitään semmoista tarttumapintaa hyvin pitkään. Palataan vähän vielä yleiseen tuohon Jefu. Fantasy Footis on vissiin aika lähellä sydäntä. Erittäin lähellä. Kuinka monta kertaa olet voittanut jonkun liigan, mikä on suosikkimuisto. Ja ennen kaikkea, jos pystyt jotenkin kuittailla tässä jollekin tämä tarina avulla, niin se on aina hyvä. No kyllähän jokaisella on aina ne liigat, minkä voittaminen tuntuu vielä vähän makeammalta, kun mä kuitenkin pelaan useampaa liigaa, mutta se on se yksi liiga. Mä oon 2 kertaa voittanut mestaruuden ja ensimmäinen mestaruuskausi välierissä. Mä olin Monday Night Football oli Dolphins Saints. Mulla oli Dolphins D, vastustajalla oli Alvin Kamara. Tää on ehkä ollut vuotta 2021 tai jotain muuta vastaavaa. Kamara nyt oli käytännössä top 3 fantasy back silloin. Ja mä olin 15 pinnaa perässä ennen Monday Night Footballia ja mä mietin, että mulla on yksi mahdollisuus, mitä mä voin voittaa. Ja se on perinteinen jinksaus. Mä onnittelin voitosta jo vastustajaa ja kerroin, että parempi voitti ja toivon sulle menestystä jatkoa. Ja kävin Anoppilassa patjalle nukkumaan, herään aamulla siihen, että toinen kaveri laittaa mulle viestiä, että sä oot menossa Super Bowliin, katsot sä peliä. Sitten mä käännän puhelimesta, mitä tapahtuu, niin Dolphins toi muistaakseni 25 pinnaa, Alvin Kamara toi ehkä 3 pinnaa ja Brian Floresin johtama Dolphins DV, mutta silloin finaaliin ja toi mulle mestaruuden ja ikuinen rakkaus Dolphins D:tä kohtaan. Aika huikea. Tämä on hieno muistutus siitä, että fantasy football, niin ei sillä mitään tekemistä rokin lajin kauan. Ei, mutta se on lähimmäksi, mitä tämmöinen espoolainen perheisä voi liigaa päästä. Niin se on niitä hetkiä, kun pääsee olemaan vähän niin kuin leikkimään, että olisi mukana tuossa. Joo. Onko jotain inhokkipelaajia? Mä oletan, että varmaan paljon menestyneet joukkueet voi varmaan olla. Että Bradyn tuossa vähän mainitsi, mutta onko jotain semmoista, jonka naama tai kun näkee numeron, niin näkee punaista saman tien? Kyllä mä sanon, että kaikki Giants ja Cowboys-pelaajat. Tuo on vähän silleen jännä, että just niin kuin sanoit Mikko, että ei ole niin kuin Eagles Washington, ei ole se. Ei mullakaan, niin Eagles on vähän semmoinen, että mä en niin kuin hirveästi sinne löydä sitä vihaa ollenkaan. Että enemmän se on tuonne Cowboys ja Giants puolelle, että kyllä joku Odell Beckham, niin ei lähde. Ei lähde. Onko mä niinku tässä vaan todistamassa tässä niinku Commanders Eagles välistä kädenlämpöisyysoffia? Tää on. No te olette vähän kädenlämpöisiä, no itse olette kädenlämpöisiä. Tässäkö meidän divisional rivalit on keskenään? Kaikki ei voi olla Saints Falcons. Ei, kyllä Cowboys on mulle semmoinen, että se on kyllä semmoinen, niin kuin mä sanoin, että kun mun syntyi 3. lapsi tuossa ja katsottiin Markus Mariottaa siinä synnärillä, niin päätin, että jos et Washington-fani edes ole, niin kunhan et ole Cowboys-fani, niin kaikki käy. Et on nimennyt lapsia Jerryksi? En.
Oi. Mennään sitten Washingtonin nykyaikaan. Tosiaan Jaden Daniels on ehkä tämä semmoinen vedenjakaja tuossa. Oliko missään vaiheessa lähellä, että olisit vaihtanut pois ennen kuin vapahtaja seuraa saapui? Ei ollut kyllä lähellä. Ei ollut, mutta kyllä mä sanoin tuossa, että se oli ehkä myös siinä, että mä en edes tiennyt paremmasta. En mä tiennyt, kun mä kattelin Mark Sansetsia ja Josh Johnsonia ja Colt McCoyta, niin en mä tiennyt, että mitä muuta voi olla luvassa. Että kyllä se oli, mun ehkä semmoinen unelma olisi ollut, tai niinku on se, että mä näkisin, että mun joukkojen varaisi korkealla pelirakentaja, että mä näkisin sen rookie-kauden ja vähän tämmöinen niin kuin kasvutarina sen oman joukkojen kanssa, niin siinä mielessä toi Jaden tuli aika hyvään saumaan. Et mä muistan, että silloin oli Dwayne Haskins, kun se varattiin jollain 15 pikillä ja siitä vähän niin kuin oli se, että joo, tää on se franchise QB, no eihän se sitten ollut, niin kyllä mä oon siinä vaiheessa, kun kausi on käytännössä taputeltu, niin kyllä mä oon toivonut, että mahdollisimman korkea pikki tulee, että saataisiin se pelirakentaja ja 2020 oli silloin Chase Young, varattiin kakkosena ja siellä oli tuo ja Justin Herbert oli muun muassa meni sen jälkeen, niin se oli vähän häkäs, että Chase Young oli pikkasen pakotettu valinta silloin, että kyllä mä olisin QB-lottokuponkeja heittänyt silloin sisään, mutta en mä tiedä, olisiko se tuokaan yhtään sen parempi loppujen lopuksi ollut, mutta... Nyt sun pitää sanoa, että sä olisit ottanut Herbertin ehdottomasti. Niin, juuri näin. Mutta oli niitä vuosia, kun Commanders vaan pakonomaisesti rakensi sitä DL. Joka vuosi se ykkösirunnin pikki oli etkä tai DT. Mutta en mä tiedä taas sitten loppujen lopuksi, olisiko se joukkue mennyt mihinkään. Silloin oltiin vielä vanha omistaja aikaa, niin eihän sinne kukaan vapaa-agentti esimerkiksi halunnut. Eihän se oli ihan niinku... Jos se teet isompaa rahatukkoa saanut, niin ei kukaan ollut silleen, että sulla on 2 tarjousta samalla summalla, että mä valitsen Washingtonin. Niin en mä tiedä, olisiko se. Toki voittaminen korjaa monet ongelmat, mutta niin kuin nykyhetkeä kun miettii, niin kyllä se on ihan lähtenyt sieltä omistajaportaasta se, että minkälainen kasvu ja kohotus tuossa on vuosien aikana tapahtunut. Joo. Liian harvoin tulee enää mietittyä Dan Snyderia, koska menneinä NFL-kausina niin tosi usein tuli vaan niinku tunnuttua siihen sen puuhaan. Sanotaan, että oliko se 26 vuotta, kun se oli silloin joukkojen peräsimessä ja Dan Snyderin aikana niin joukkue sai enemmän NFL-johtamia tutkintoja kuin playoff-paikkoja, niin se ehkä kertoo kaiken siitä hänen ajastaan. Se oli semmoisia vuosia. Heillä oli oma niche silloin, se oli hallussa se nurkkaus. Mielipide Jaden Danielsista ennen draftia, tulokaskauden jälkeen ja tällä hetkellä? No, olisi hienoa sanoa, mulla löytyy se Jaden Daniels tatuoituna täältä käsivarastakin, niin olisi hienoa sanoa, että kyllä mä näin tämän tulevan, mutta kyllä mä olin silloin kun se LSUssa oli, niin juokseva pelirakentaja kollegessa, niin vähän semmoisia vaaran merkkejä, että silloin oli kakkospikkiä, oliko Drake May vai Jaden Daniels, niin aika 50-50, että kyllä mä sinänsä olin aika luottavaisin mieli, että jompikumpi sieltä tulee, mutta kyllä mä huvittaa niin jälkeenpäin, että aika moni Washington kannattaa oli sitä mieltä, että Sam Howellilla pitäisi jatkaa ja treidata vaikka alaspäin tai ottaa hyökkäyksen linjaa sinne, niin ihan hyvä, että Sam Howellilla ei jatketa, mutta ruukikaus aivan uskomaton. Ehkä se myös tietyllä tapaa toi viime kausi taas sitten huomasi, että ihan niin samalla pelityylillä et tuu tekemään 15 vuoden uraa tuossa liigassa, jos tuohon määrin otet iskuja vastaan, mikä oli jo siis kollegeissa silloin, että iskuja tuli aika paljon. Hän juoksi kuin idiootti. Nimenomaan. Hän ei ymmärtänyt ollenkaan suojata itseensä ja ajatella niin kuin tulevan arvon mahdollista riskeeraamista kollegessa. Onneksi hän on vähän liigassa pakotettu oppimaan sitä. Joo, ja se oli vielä silloin ruukikaudella, niin oli vielä paljon semmoisia hetkiä, kun näki, että semmoinen pikkulapsi sisällä halu hakea vielä. Mä haen vielä ton ja sä voisit heittää pötkölleen tai mennä sivurajasta yli, mutta vielä näki, että niinku tekisi mieli vielä käydä yksi peippaamassa. Hänellä se kyky kuitenkin on, mutta sitten taas, että onko se nyt se 4 ylimääräistä jaardia, niin onko se isossa kuvassa sen arvosta, että
se, että tulee linebackeri kolaamaan sut. Kylkiluu vain 4 yardia, se on niin kuin... Juuri tämä. No, miten paljon nautit vertailuista, mitä nyt on aika paljon ollut tässä viime vuosina, että Jaden vastaa Caleb vastaa May. Kuitenkin kolme kovaa QB tuli samaan aikaan draftista. Ja mä tiedän, että sä oot mukana semmoisessa WhatsApp-ryhmässä, missä tykätään väitellä. Ja tämähän on niinku parasta mahdollista väittelyä. On, ja siis mä nautin siitä, koska just se oli silloin se ruukikausi, niin kyllä mä nautin niistä kaikista postauksista, kun jopa Chicago-fanit oli siltä, että me valittiin väärä pelaaja, me valittiin, että Calebia ei olisi pitänyt valita. Sitten taas viime kausi, niin musta tuntuu taas niinku semmoinen revenge-kausi tulossa Jadenille siinä mielessä, että taas me ei taas nousi viime vuonna MVP-keskusteluihin, niin kyllä ei sille toi vertailu, mä en niinku ota pahalla tai mä tykkään siitä, että tuossa on niinku käytännössä kolme sellaista, että olisi sit minkä tahansa olisit valinnut, niin sä todennäköisesti aika tyytyväinen olisit siihen. Enkä mä usko, että Chicago tai Patriotskään hirveän niinku pahoillaan on, että loppujen lopuksi toi meni tolleen. Tai että jokainen varmasti uskoo, että valitsevat hyvän pelirakentajan. Nyt Julle, sulla on ykköspikki viime keväällä. Kenet sä otat? Mä otan Drake Mayn. Se on kyllä siis niinku, mä sanoisin, että se on tiukka Jadenin ja Drake Mayn välillä, mutta kyllä se niinku kuumotus siitä Jadenin loukkaantumisesta on iso. Se on kyllä, no en mä tiedä. Drake May se on, mutta on ne lähellä toisiaan kaikki. Ville. JJ McCarthy, ei vaan. Bonix, saat ottaa Bonkin, jos Olihan siellä mua Michael Penixkin. Ehkä mä olisin ehkä taipuvainen siihen Jadeniin. Mä oon vielä uskoja, mä otan vielä Caleb ykkösenä. Tää ehkä kuvastaa sitä, että miten makea toi kolmikko. Tuossa on kaikilla. Mitäs Jesse, olisiko se edelleen Jadeni? Kyllä mä valitsin Jadeni. Tatuoinnin jälkeen on vähän paha olla tällä. No itse asiassa kyllä Drake May voisi olla. Eikö mä edelleen Jadeni valitsisin. Se on ehkä myös semmoinen, siinä on myös tulee semmoinen, että se vaikuttaa semmoista niinku järkevältä niinku ihmiseltä myös, että ei sillä, että mä nyt hirveän läheisesti tuntisin Calebia tai Drake Maytä, mutta se, mitä noista Jadenia eniten niinku seurannut somessa ja muuta, niin se vaikuttaa semmoista helpolta persoonalta myös fanittaa, että siinä mielessä kyllä edelleen valitsisin. Commanders otti aika ihme raidin 24 kauden konferenssifinaaliin. Miten makea toi, ennen kaikkea ne 2 pudotuspeliottelua, missä voitot tuli, niin millaisia tunteita kävi niiden aikana? Se tuntuu edelleen kuin unelta. Se oli niin, se jotenkin lähti vielä semmoinen lumipallona vyörymään. Ehkä just sen takia, että ei tiennyt yhtään, että miten hyvä pelirakentaja vaikka Jaden Daniels on. Että totta kai sulla on isot odotukset, kun noin korkealla varataan. Sitten oli hienoa jotenkin vähän niin kuin päästä elämään siihen. Kauden eka peli oli Buccaneersia vastaan ja siinä näki silleen, että Cliff Kingsbury oli aika semmoisen safety-pelisuunnitelman siihen tehnyt, että ei hirvittävästi tullut kuin bubble screenia ja muuta. Ja sitten taas koko ajan, kun kausi alkoi menemään eteenpäin, niin sitten alettiinkin heittää syvempää ja muuta. Et se oli semmoinen hieno kasvutarina ja en mä tiedä, ei konferenssifinaaleissa hirvittävästi ollut palaa. Sen kattelin kaveriporukan keskellä, jossa kaikki muut oli käytännössä Washingtonia vastaan, niin ei nyt hirvittävästi naurattanut enää siinä vaiheessa, mutta kyllä ne 2 playoff-peliä, kyllä se Lions Divisional kierroksen peli, niin kyllä se ainakin tähän hetkeen niin on varmaan yksi, tai onkin hienoin yksittäinen peli, mitä mä nyt olen niin Washingtonilta nähnyt. Et kyllä se on semmoinen, että ilo, että sen on nähnyt. Onko siitä matsista, niin jääkö se Big Six vai Terry McLaughlinin pitkä TD vai mikä sieltä nousee yksittäisen downina? Se on joko se Terry McLaughlinin TD tai sitten semmoinen 4-2 tilanne, missä ne on raskalla muodostelman keskellä. Jaden on sentteri alla ja ne feikkaa siitä, että sitten se pyörähtää niin kuin ympäri ja ottaa sen
4 ja 2 tilanteet uusiksi, niin se on ehkä, mä en muista mikä siinä on se tilanne ollut, mutta se on semmoinen, että jos muuta yksittäisen hetken miettii, mikä mulle tulee mieleen, niin jompikumpi näistä. Vitsi, kun kausi alkaisi, jos tässä nousee niin kuin karvat pystyy, kun kuuntelee tarinaa. No niin, mennään sitten tulevan kauden Commanders-joukkueeseen. Odotuksia käydään mahdollisimman yksityiskohtaisesti läpi. Aloitetaan valmennusstaffista. Aloitetaan päävalmentaja Dan Quinnistä. Vieläkö maistuu? Villelle tuttu mies, kerrotti slogan. Vieläkö maistuu on ihan hyvä kysymys kyllä tähän kohtaan. Kyllä se maistuu. Kyllä mä tykkään jotenkin. Ehkä siis se on jotenkin, se on aika semmoinen slogan äijähän se on, mutta mä tiedän, muu se vetoa, mä tykkään seurata hänen presenssiään noista. Että kyllä se semmoinen, hän luo semmoista brotherhood-mentaliteettia tohon, että kyllä siihen on helppo syttyä tälleen niin kuin Brotherhood oli yksi Falcos-sloganeista silloin. No mutta hei, Falcos pääsi Super Bowliin, me ei olla päästy vielä Super Bowliin, niin mulle kelpaa, mutta ehkä se semmoinen niinku, eihän, se riippuu niin paljon siitä, että minkälaiset koordinaattorit hänellä on, että en mä tiedä, se hyökkäys, hän ei hirveästi siihen koske, että tässä vaiheessa niin mä oon ihan tyytyväinen Dan Quinniin, että kyllähän se on sitten jossain vaiheessa, kun vertaa taas, jos palataan aikaisemmin, niin Ron Rivera oli silloin aikoinaan, niin sehän oli käytännössä GM ja päävalmentaja. Niin eihän se niinku itselleen potkuja olisi antanut. Nyt Adam Peters saattaa ihan hyvin antaa Dan Quinnille kenkään, jos näyttää siltä. Miten lämmin sun mielestä tämä hetkellä on penkki? Tuntuu tavallaan, että niinku heitä molemmat koordinaattorit vaihtoon, niin se on ehkä semmoinen suihku, että pestään itsemme puhtaaksi. Et jos lähtee vaikka 1 ja 5 kauden alku, niin voiko jopa kesken kauden tulla monoa? Kyllä mä sanon, että hyvin voi tulla. Siis hyvin voi tulla ja siis toi on niin brutaali toi otteluohjelma, niin ensimmäiset 7 viikkoa on todella vaikea, niin se voi hyvinkin olla, että siellä aletaan niin kuin ensimmäiset keskustelut siitä, että pitäisikö vaihtaa. Mutta sitten taas samaan aikaan mä jotenkin ajattelen, että no en mä tiedä, nostetaanko siinä sitten, kuka siihen nostettaisiin tilalle, että onko se sitten yhtään sen parempi. Et mieluummin mä vetäisin nyt Dan Quinnillä tämän vuoden ja sitten katsotaan, onko esim. David Blau semmoinen, että kuka olisi tulevaisuuden päävalmentaja tai muuta vastaavaa. Et ehkä vaan parempi vetää vaan Dan Quinnillä tämä ja katsoa sitten myöhemmin, että on kuka siihen, jos kausi lähtisi huonosti, niin mennään vaan Dan Quinnillä. Tuossa on se niin kun, tavallaan se Jaden Danielsin kirous Dan Quinnille. Että kun se rookie-kausi oli niin hyvä, niin viime kausi sitten taas kaikkien loukkaantumista ja muiden kautta oli huono. Niin tavallaan, että jos tulee oikeasti huono kausi taas, niin kyllähän se penkki on kuuma. Koska siellä on niin kuin, taustalla on se ajatus, että mitä helvettiä, tuo oli niin kuin rookiena teki ihan ihmeitä, että mennään koko ajan taaksepäin ja se pakottaa sitä tilannetta. Mutta on myös mielenkiintoista, kun mietitään, että Commandersin rosteria on rakenne niin kuin nollattu näillä vanhoilla miehillä tässä muutaman vuoden ajan. Kirjoitettu lyhyitä lappuja ja niin mihin Dan Quinn istuu siellä Petersin masterplanissa siellä kaikkea. Iso muutos tosiaan hyökkäykseen tulossa. Cliff Kingsbury sai lähteä. En tiedä, oliko se yhteisesti sovittu virallisesti, mutta ei ainakaan tänä vuonna valmennaja. David Blau tosiaan todella nuori, kokematon valmentaja tulee tilalle. Oma muistikuva on lähinnä, että hän pelasi yhden kiitospäivän Lions-pelirakentajana. Minä vuonna Lionsilla oli toi Hard Knocks. Oliko se just David Blau, jonka rouva oli jossain olympialaisissa ja nyt katsoi sitä? Joo, se oli Melissa Gonzalez oli se rouva ja mua nauratti, kun Commandersilla on tämmöinen YouTube-videosarja, missä seurataan ja siinä esiteltiin noin uudet koordinaattorit, niin siihenkin oli nostettu You Go Mel, pätkä oli nostettu siihen. Että kyllä sitä jaksetaan nostaa edelleen vuosien takaa, kyllä, se oli just se. Et ei ihan hirveän kauan ole loppuviimeen pelivuosista, että niinku raketin lailla ollaan noussut nyt sinne.
Minkälaiset odotukset tuosta hyökkäyksestä? Ihan hirveästi en ole ehtinyt tutustua, että systeemi. Se oli kuitenkin Cliffin staffissa siellä mukana, mutta no, mikä se tarkempi tausta siellä on, että mitä sieltä tullaan näkemään, onko tietoa? Se on siis, sanotaan, että hän on itse puhunut tämmöistä Ben Johnson puusta tulevana koordinaattorina, että beatwriterit puhuu, että tultaisiin juoksemaan sentterin alta enemmän. Se voi hyvinkin olla, ja ainakin nuo ensimmäiset treenit, niin aika paljon ne sentterin alta oli juossut siinä, että ehkä se siis totaalinen muutos varmaan siihen, mitä Cliff pyöritti, mutta se on sitten todella mielenkiintoista nähdä, että mitä se sitten käytännössä on. Et kaikki sitä kehuu, Dan Campbell kehui maasta taivaaseen ja sanoi, että olisi halunnut tuoda sen Lionsiin, mutta Quinn ehti ensin ja kyllä sillä niinku selkeästi sitä niinku liigaan olisi haluttu tuoda muuallekin, että siinä mielessä mä oon niinku erittäin innoissani, että kerrankin joku nuori vaikkakin kokematon koordinaattori sinne otetaan. Et kyllä mä mieluummin tämän kuin jonkun Frank Reihin otan tonne koordinoimaan. Et. Niin siis voisi olla myös Matt Nagy. Puolustukseen tänään niin luulisi olla sulle erittäin lähellä sydäntä, koska Daronte Jones, joka siis oli Brian Floresin apuvalmentajana Minnesotassa, eli tämä Miami puolustus Never Forget-yhteys myös sitten, että säilyy. Ja tämä on se ehkä, mitä mä odotan kaikista eniten, että se on kuitenkin Quinn-vetoinen ollut tuo puolustus, se staattinen yhden syvän safety-malli, niin jos tuohon tulee se Flores-hässäkkä, niin voi tulla aika hauskaa. Joo, ja kyllä niin kuin kaikki nuo draftin valinnat ja free agents valinnat, niin kyllä ne vähän niin kuin indikoi sitä, että kyllä se aika paljon tullaan blitzaamaan, ja siitä oli ensimmäiset jutut oli että oli aikamoista meininkiä ollut treeneissä, kun oli lähtenyt ajamaan systeemiä sisään, niin kaikki kaos on hyvä vaan, että mieluummin mä otan silleen, kun mä katson, että 4 russataan ja kukaan ei puolusta ketään ja kukaan ei pääse pelirakentamaan, niin mieluummin vaan kaaosta sitten. Kivempi sitä on seurata kuin staattista puolustusta. Nyt kun pakko keskeyttää tähän, koska tämä liippaa tosi montaa juttua, mitä ollaan se puhuttu. Breaking news. Oho. Miami Dolphins on sainannut Jalen Rigori. Oi. Ollaan NFC Eastissä, ollaan Miami Dolphinsissa. Merkittäviä uutisia tähän kohtaan kesään. Ai että. Julle, jatka vaan, olit sanomassa jotain. Niin, mua kiinnostaa kuulla sun mielipide tuosta draftista, että siellä tosiaan, tai niinku ylipäätänsä offarista, että aika niinku puolustusvoittoisesti mentiin. Mitä sä näet sen niinku itse, onko tämä hyvä, huono juttu vai niinku? Siis mä oon erittäin tyytyväinen tuohon offariin. Kyllä se oli selkeästi toi viime vuosi joukkuerakennuksen puolesta niin epäonnistui. Siis Ladimoret ja Bobby Wagnerit, kaikki kunnia heidän uralleen, mutta ei he 2-6 enää ole käänteen tekeviä pelaajia. Lattimoren uralle ei tarvitse nostaa hattua. Eikä mitään muuta, se on mitään muuta tehnyt kuin roikkunut ja tapellut Mike Massin kanssa. Paljonko sitä maksettiin? Sehän taisi olla aika kallis treeni. Se oli joku kolmonen meni, joo. Sen takia niillä ei ollut kolmosta tänä vuonna. Oliko se? Niillä oli 2 kolmosta ja ne oli sitten 1 kolmosen ne laittoi tuohon Lattimoreen. Et kyllä semmoinen nuorennusleikkaus oli selkeästi, että haluttiin tehdä joukkueesta, etenkin puolustuksesta, niin paljon nopeampi, atleettisempi, aggressiivisempi. Et se oli se viime vuoden joukkue, niin se oli kyllä selkeästi rakennettu kohtaamaan Eagles uudestaan. Silloin 2-4, niin Eagles juosi niin pahasti yli silloin konferenssifinaalissa, niin kaikki niin kuin, etenkin puolustuksen linjan valinnat, niin se russaaminen oli aika väsynyttä. Von Miller taisi olla säkkikuningas, ottiko se jonkun 7, 8, 9, mitä se otti. Mutta muuten niin eihän se puolustuksen linja pystynyt niinku heittodownilla mitään painetta antamaan. Et isoja mörköjä haluttiin, mutta se oli aika staattista ja vähän semmoista väsynyttä ja laiskaa se viime vuoden joukko. Nyt on kyllä selkeästi yritetty tuoda tuohon atleettisempaa ja nuorempaa sälleä sisään. Lähdetään käymään läpi tarkemmin rosteria vähän pelipaikoittain. Jaden Danielsista tuossa paljon jo puhuttiinkin, mutta siinä aika suuret odotukset on, että toi
viime kausen vähän niin kuin repaleisen kauden jälkeen ja tuli sitten paluusen enemmän tulokaskauteen. Kyllä itsellä niin kuin se just, että jos se muuttuu, että niin kuin Caleb otti aika hyvin vastaan se Johnsonin systeemin ja nyt jos tulee tämä samanlainen, niin tosi kiva vertailu sitten nähdä, että miten Jaden pystyy sentteri alta systeemi omaksumaan, kun on kuitenkin varmaan niin 9% ottanut Ganista ja vielä no-hud oli aika paljon, niin se 7 shiftiä motion ennen peli alkuun, niin se on aika erinäköistä peliä. Joo, ja kyllä se on niin kuin nimenomaan mielenkiintoista katsoa, ja kyllä se niin kuin sen uran pituuden kannalta, kun se on hyvä heittää poketista kuitenkin. Se ei ole niin kuin, se juokseminen on vähän, Cliff aika paljon kutsu sille kuitenkin niitä juoksupelejä, niin mieluummin heitetään poketista ja sitten kun on paikka karata ja pitää luoda omilla jaloilla, että se on hyvä siihen, kun niin käytännössä peli sakkaa, niin se pystyy ottamaan ne 3. downia, 3. ja 5. uudet yritykset, siinä se on hyvä, mutta ihan mielenkiinnolla katon kyllä tätä tulevaa kautta, että miten vähän enemmän poketista, niin miten pystyy operoimaan. Keskusyökkäjät, Jackery Croskin Merit, oliko se Bill Crosby vai mikä se lempinimi oli? Big Beautiful Bill. Ja Rashad White taas aika niin tasapäisesti jakaa snappimäärää Croskin Meritistä, niin haippi oli aika kova ennen tulokaskautta. Että oli tämmöinen fantasy draft darling tietyllä tapaa jossain kohtaa, että kaikki haki sleeperinä, mutta ehkä ei sitten lopulta ihan samalla tavalla lunastunut odotuksia. Ei, ja siis se on ehkä kaikki just nämä Bill-lempinimet, niin sillä saadaan kivaa somesisältöä ja se on hauska tarina ja muuta, mutta ei se hirveän. Sitä käytettiin myös aika niin kuin jännästi, että välillä se sai sen 15-20 kantoa ja silloin se saattoi sen 100 jaardin pelin tuoda, mutta sitten meni pelejä, että se sai 5, 6, 7 kantoa ja sitten ei hirveästi tapahtunutkaan, että ihan hyvä pelaaja, mutta en mä tiedä edelleenkään, että onko se niinku semmoinen johtava pelaaja tuossa liigassa, että saa nähdä, että mikä sitten hänen oikea taso sitten on. Joo, itse ehkä miettii, että se räjähtävyys tuolle backin paikalle olisi semmoinen iso puute, että jostain se isot pelit pitäisi pystyä. Sen takia mielestä Jeremiah Lavia tietyllä tapaa haaveilin, mutta se nyt menisi aika paljon ylempänä, että ei ollut mahdollisuuksiakaan varata. Jos sulla olisi tullut paikka, niin olisiko ollut Downs vai Love? No sanotaan, että mun järki sanoo, että kyllä se Downs olisi pitänyt ottaa, mutta en mä tiedä, olisinko mä sitten, jos Love olisi valittu, niin kyllä mä olisin sen verran kiimassa varmaan sitä ollut, että se olisi ollut hieno nähdä, kiva nähdä, mutta ehkä ihan hyvä, että se meni ylempään, niin ei tarvitse sitä jossitella edes, että olisi se ollut hienoa nähdä. Mennään laitahyökkäjiin. Kiima nyt ei ole varsinaisesti ehkä se sana, millä mä kuvailisin tätä joukkoa. Sanoit Scary Terry McLaurin ja sen jälkeen kasa aikamoista keskinkertaisuutta. Tämä on ehkä se isoin ongelmakohta tässä joukkueessa. Ylivoimaisesti isoin. Mä veikkaan, että siellä oli kyllä odotuksena, että Carnell Tate olisi ollut valittavana vielä tuossa 7 pikillä. Se oli huhut kertoo, että tätä Tatea oltiin haastateltu ja oltiin oltu innoissaan ja muuta. Mutta sitten se sitten vesittyi siinä vaiheessa, kun Tate oltiin sen verran korkealla napattiin. Et kyllä toi on niinku selkeästi se, mihin se viime vuodenkin kaatui. McLaurin tosta pois, niin eihän siellä ollut Traylon Burks ja Chris Moore ja ketä siellä. Kova AJ setti. Brownin korvaaja. Pitäisikö se treidata Eaglesiin itse asiassa? Van Jefferson. Niin Burks on kiva tarina, että pääsi vielä niinku liigaan mukaan, mutta eihän nyt voi olla aloittavat snapit ottava laitahyökkää vuonna 2026 joukkueessa, joka kaipaa menestystä. Mutta otti se yhden hienon kopi. Sillä pääsee somevideoihin. Että. Se oli hieno. Ja kyllä siellä draftattiin mitä kolmoskierroksella, mikä Antonio, onko se Williams? Joo. Niin se tulee avaamaan, se on slotti. Slotti tulee olemaan ja sitten, no toi oli yllättävän tärkeä, oli toi Dyami Brown, se kävi vuoden Jacksonvillessä pelaamassa ja se oli just silloin 24 kaudella, niin se oli aika isossa roolissa, yllättävänkin isossa roolissa siinä kaudella, niin en mä tiedä edelleenkään, että onko se semmoinen niin kuin oikea kakkoslaitahyökkäjä, millä voidaan puhua contenderista, että onko se sen verran hyvä, mutta tuossa rosterissa niin se tulee olemaan toinen avaaja
avaaja McLaughlinin lisäksi. Mutta kyllä toi rissuhuone on siis todella kädenlämpöinen. Se on semmoista niinku puntin palauttajaa käytännössä toi rosteri. Me ollaan puhuttu tosi monta nimeä, mutta ei vielä kertakaan mainittu Nick Nashia. Te kasuaalit ette ymmärrä, mutta Nick Nashhän voitti kollegessa NCAA:n Triple Crownin sillä, että se oli eniten koppeja, eniten yardia, eniten touchdowneja. Mutta hävisi silloin sen mikä se ykkösrissupalkinto? Pilletnikov. Joo. Niin Travis Hunterille, koska Travis Hunter oli vitu hieno hypekone Coloradossa. Mutta hän kävi viime vuonna Falconsin offarin pelaamassa ja ei päässyt runkosarjaa pelaamaan. Mutta Nick Nash, kova äijä. nimi muistiin, voi tuossa rissuhuoneessa voi murtautua. Nick Nash kuulostaa mieltä, joka laulaa kansallislaulun viikolla 3 Tennessee Titans vastaan Houston Texans ottelussa. Tight huone sai atleettisuutta lisää, kun Titansista hommattiin Chigi Okonkwo. Siellä on aika paljon tight endit palloa ottanut kiinni viime vuonna. Ertz ei ole vissiin jatkamassa, sillä taas AC:llä. Joo, sillä meni. Viime kauden aikana. Ja onko se Logan Paul vai mikä se on se Paul? Blokkaava tight endi. Tyhjää. Tänä vuonna vai? Jake Bates. Bates, niin. Joo, Jake Bates. Paul nimi, joo. Tykkään hänestä blokkaajana, mutta toi Okonkwo on kyllä todella hyvä lisä tuohon. Se on myös semmoinen pelaajatyyppi, mitä ei niinku ole, hetkinen, mikä on Reedin etunimi, kuka Washingtonissa oli taiden? Jordan Reed. Jordan Reed. Commanders on ollut aina taiden joukkue. Kyllä. Joo, siis sen jälkeen niin ei pelaajatyyppistä semmoista, että kun sä saat sen 3 jaardia sen pallon, niin sä voit viedä sen pohjiin siitä, että ei Jack Ertz tai Logan Thomas, niin ne ei ollut sitä pelaajatyyppiä kuitenkaan. Siellä on aina ollut tight endeja ja niillä on aina ollut etenkin aivotärähdyksiä. Niin summattuna kokonaisuutena, mutta nythän he myös nappasivat tuon draftissa Ben Sinnotin Kansas Stateista, mikä saa nähdä minkälaiseen rooliin. Ei kun vuosi sitten valittu. Vuosi sitten kun tuli. Joo, ja se tuli oliko se kakkoskierroksen pikki? Siitä oli hirveä, mutta hypetettiin silloin, että tulee olemaan kova lisäys, mutta sitä ei käytetty. Se on siis tosi pienet snappimäärät. En osaa sanoa tilastoissa, mutta semmoinen fiilis on, että ei se saanut edes mahdollisuutta oikeastaan. Se tulee olemaan, Bates on se blokkaava tight endi ja sitten Okonkwo ja toi Sinot on sitten taistelee siitä pallon kiinni ottavasta roolista, mutta joo, aika pieni on kyllä snappimäärät kokonaisuudessaan, että on niin kuin enimmillään 35 snappia yhdellä viikolla. Sitten hyökkäyksen linja. Mulla on odotuksia, että tämä voisi olla kohtuu hyvä. Nyt oletettavat starterit on varmaan Laremy Tunsil, Chris Paul, Chris Allegretti, Sam Cosmi ja sitten Josh Connerly. Connerly varattiin ykkösellä toissa vuonna ja Tunsilta taisi tehdä uuden sopimuksenkin tässä. Että niinku lähtökohtaisesti täkkelipaikat pitäisi olla kunnossa. Connerlylla oli aika kova alku. Se ensimmäiset 4 matsia oli tyyli liigan parhaat 4 hetkeä. Ja se näytti myös siltä, mutta kyllä se paras mun mielestä kauden aikana kyllä. Toi on hyvä linja mun mielestä. Silleen, että niin kun toi Tunsil on ehkä sitä, mitä ei Trent Williamsin jälkeen siellä on vasempana täkkelillä ollut. Että siellä on ollut Charles Leno ja tähän kaikkea siellä on ollut. Mutta se on semmoinen, niin kun, se oli tärkeä se jatkosoppari, että se tehtiin heti alussa ja Tunsil on ollut tuolla vapaaehtoisissa treeneissä, ei ole treenannut, mutta on ollut sentään paikan päällä, mitä beatwriterit sanoo, että se on hienoa, että hän näyttää esimerkkiä, että on mukana siellä. En mä treenaa, mutta kyllä paikalla. Mutta on luomassa henkeä, mutta ehkä toi isoin tuossa hyökkäyksen linjassa, kyllä mä tuon sentterin paikan Biadis sieltä katattiin, 8 miljoonaa säästettiin, mutta
en mä tiedä, onko se edelleen joku 60 miljoonaa capissa tilaa, et en mä tiedä, mitä sillä 8 miljoonalla, mitä sillä tehdään. Se oli älytön move. Sitä huhuttiin, että oltiinko siellä nyt sitten Lindebaumin perässä, että oliko se nyt sitä aikajanallisesti se kuulemma osuus aika oikea se, että siellä nyt sitä varten se katattiin, mutta kyllä se nyt jotain kertoo. Eikö se Chargers sen saidannut tyyliin seuraavan tunnin aikana, että se meni niin saman tien meni kyllä sitten niin kuin meni kaupaksi, että Nico Allegretti se todennäköisesti on, koska sitten draftissa tuli Matt Galvin Michigan Statein, oliko se kutoskierroksen joku ihan kutosen loppua, että en mä nyt ehkä ihan usko, että suunnitelma oli se, että Biedis katataan ja sen jälkeen Michigan Statein kutoskierroksen varaus on se korvaaja, että eiköhän siellä pieni moka siinä mielessä tullut, että oltiin vähän liian hätäisiä sen Biediksen kanssa, mutta muuten toi on hyvä linja. Kyllä toi on niinku semmoinen, että kyllä mä ihan tyytyväinen oon ja toi on semmoinen, että niinku, kyllä mä top 15 linja helposti pitäisi olla kauden aikana. Tämä hyökkäys kokonaisuudessaan, mikä ranking-sija olisi semmoinen, mihin olet tyytyväinen, kun kausi päättyy? No sanotaan, että riippuu, miten hyvä puolustus on. Jos puolustus on semmoinen niin kuin edes mukin menevä, niin silloin tuo hyökkäykselle ei ole niin painetta. Että kyllä toi Jaden pystyy pelissä kuin pelissä sen 24 pinnaa tuomaan. Et ne on aika karuja ne tilastot, kun on, että kuinka paljon, mikä se Jadenin rekordi on silloin, kun puolustus on vaikka päästänyt 21 pinnaa. Et ei se hirvittävästi apuja sieltä puolustukselta ole NFL-urallaan saanut, mutta kyllä toi on hauska hyökkäys, etenkin jos se lähtee toimimaan se Blaun systeemi ja kaikki sitä kehuu varmaan totta kai, koska se on uusi kaveri, niin kuuluu toimenkuvaa ja työnkuvaa, että sitä pitää kehua, mutta siinä mielessä niin on ainakin uutta ja jännittävää, mitä seurata, että Kingsburyn systeemi 2 vuotta oli ja kyllä se toisena vuonna tiesit aika hyvin, että mitä siellä heikkoudet ja vahvuudet, että mitä sieltä on tulossa, niin siinä mielessä niin ihan kiva päästä näkemään, että mitä tulee, mutta kyllä se, jos Jaden olisi semmoinen top 7 pelirakentaja, mitä se oli silloin ruukikaudella, niin kyllä mä olisin tyytyväinen, että on se hyökkäys. Että kyllä se silloin 24kin veti aika hyvin hyökkäystä perässään, vaikka siellä hirvittävän McLaurin lisäksi hirvittävän erikoista seppää ollut silloinkaan. Että. Mennään puolustuksen puolelle. Täällä onkin sitten paljon muutosta tapahtunut. Aloitetaan tuosta DL:stä sinne. Owe ja Jason tuli isolla rahalla free agencystä tuomaan ennen kaikkea atleettisuutta tuohon rusheripaikoille linjan keskellä, niin Jerson Newton on pari vuotta nyt koittanut tehdä läpimurtoa, mutta ei oikein tuntunut lähtevän. Millaiset odotukset uusista edge-pelaajista? Hyvät odotukset. Kyllä se oli selkeästi se viime vuoden puolustuksen heikko kohta, että ei sieltä saatu painetta luotua kyllä millään. Von Miller oli siellä tämmöistä Lattimore Wagner-osastoa, että 5 vuotta sitten olisi ollut ihan kiva lisäys tuohon, että Owe oli aika isolla rahalla tuli, mutta en mä tiedä, se oli semmoinen raha, minkä mä olin kyllä niin kuin mielelläni valmis maksamaan ton tason talentista ja kuitenkin hänellä vähän ehkä rikkonainen, tai onkin ollut rikkonainen tuo NFL-uran aloitus, mutta sitten kun on sujunut, niin oikeasti on sujunut, niin ihan kiva päästä näkemään, että tuossa on tulevaisuuteen, niin nyt on se oli oliko se kakkoskierroksella varattu? Joo, tulee aika aikainen kakkoskierroksen pikki. Ja se oli siihen niin kuin silloin John Allen lähti silloin pois, niin sitä kyllä niin kuin saman tien alettiin sille niitä saappaita niin kuin täyttelemään, mutta ei ole lähtenyt ihan niin hyvin. Siinä on vähän loukkaantumisia totta kai ollut, mutta sehän tuli niinku rikkinäinen liigaa. Joo, niin oli. Minkä takia se niin valuu ykköseltä pois sen takia, että sillä oli joku jalkavamma siinä aikanaan päällä. Joo, ja sitten siitä vanhasta linjasta silloin kun Washingtonin oli se kova puolustuksen linja, niin kyllä toi Darren Payne,
sille ei tehty jatkosopparia nyt, se on viimeistä vuotta ja se on joku yli 20, mitä se tienaa. Ja Javon Kinlaw, sillä on tämä vuosi enää taattua, niin se voi hyvinkin olla, että ensi vuonna etenkin tuo puolustuksen keskusta niin näyttää vähän erilaiselta kuin tänä vuonna, mutta toi on kyllä selkeästi näki, että se on semmoinen Adam Peters San Francisco connection, että kyllä siellä sitten linjoihin laitettiin paukkuja ja kyllä se heti ruvettiin boksia täyttämään, kun vapaita agentteja ruvettiin sainaamaan, että se oli selkeästi se, mihin haluttiin kiinnittää huomiota. Eikö tuo Kinlawn lappu oli mun mielestä ihan älytön, mikä ne teki silloin? Mäkin muistelisin, että aika paljon hynää laitettiin. Se oli 3 vuotta ja jotain yli 20 kaudessa. Joo, se oli. Mutta siinä on, se on tämä vuosi enää taattua, että siitä kyllä pääsee sitten eroon. Ei se ollut kuin 3,45. Ja myös 15 kuitenkin. No, se on aika reipas. Joo, ja eipä se hirvittää, en muista pelasko se ei hirvittään paljon, mutta eipä hirvittävämoisia urotakaan edes viime vuonna tehnyt. Mutta. Kinlawhan oli niinku seuraava Aaron Donald, eikö se ollut niinku se hype, millä se tuli? Niinku athletic freak. Joo. Ja tosiaan tuossa niinku keskellä on vähän semmoista valjuumassaa, että toi mielenkiinto keskittyy ennen kaikkea tuonne reunoihin sitten. Otetaan linebackerit seuraavaksi. Tämä tulee olla aika hauska seurata, miten siellä pyörii. Tosiaan Sonny Styles varattiin ykköskierroksella Ohio Stateista. Sitten Leo Chenal saanattiin Chiefsistä. Mun mielestä todella mielenkiintoinen. Ja sitten Frankie Luvu edelleen löytyy rosterista. Ja jos miettii, että millaista puolustusta Flores on vetänyt, niin siinä pitää olla jalkoja siinä tukimieskerroksessa. Ne on blitzaamassa, ne on peittämässä heittoon, ne on tekemässä kaikkea siltä väliltä hämäämässä asioita. Niin nämä miehet pitäisi kyllä istua aika hyvin siihen systeemiin. Ennen kaikkea Luvu, jos se voi laittaa vaan menee eteenpäin. Joo, ja Luvuhan pelasi viime vuonna, niin se oli käytännössä se oli pass rusherina siellä reunassa, ja sit se ei ollut parhaimmillaan siinä. Ja nyt se voi keskittyä siihen, että se on vähän semmoisessa vapaassa roolissa, pyörii running backien kiusana sun muuta. Et kyllä toi oli tosi iso upgrade mun mielestä. Bobby Wagner, se taklaustilasto näytti kivalta, mutta ei se sitä jos laittoi sivuttaa juoksemaan, niin ei se pystynyt peittämään mitään. Ja etenkään jos se joutui heittoa peittämään, niin ei. Taiden juoksee sitä vastaan, niin se on aina käytännössä 1-0. Että Sonny Styles se oli kiva haku. En odottanut, että se tuohon 7-pikille, millä ne varas, niin en uskonut, että se sinne valuisi. Mutta siinä vaiheessa, kun se sinne valui, niin kyllä se oli muista täysin oikea valinta. Et siinä oli downsia, siinä puhuttiin, mutta sitten kun taas siellä safety-osastolla ei niin painetta ollut vapaiden agenttien sainauksien jälkeen, niin kyllä se on semmoinen pelaaja, mikä semmoista supertähteä toi joukko ja etenkin toi puolustus on kaivannut, että siellä ei ole vuosikausi ollut semmoista, että voit sanoa oikeasti, että toi on supertähti tuossa liigassa, niin Stylesilla on käytännössä kaikki avut siihen, että se voi joku päivä uusi Fred Warner olla siellä. Mä harvemmin itse on silleen tosi fiiliksissä näistä linebackereista korkealla, mutta kyllä mä ootan ihan hemmetisti, että mä näen ton pelaajan tuolla, että sopii kyllä varmasti tuo systeemiin tosi hyvin ja just se atleettisuus, millä siellä pystyy vetämään, niin monipuolinen pelaaja kyllä tosta makea tulee. Joo, tosiaan toi Chenal on ollut se, miten Spags on käyttänyt sitä, se on ollut ase. On ollut semmoinen linkkuveitsen, että siellä on johonkin asiaan on tarvittu tämmöinen vipu, niin sitten on otettu Chenal sieltä esille. Esimerkiksi pelannut Lamaria vastaan sen juoksuja vaan peilannut jossain peleissä, niin kiva, että hänellekin arvo löydettiin ja sai ihan kivaa rahaa. Mielestäni kun Washingtoniin siirtyi. Sitten takakentälle. Puhutaan tästä Edge-osastosta, että on sillain Ove sai ison rahan, Kelavon Jasonkin sai kohtuurahan viime vuoden tempauksistaan. Mutta sitten tämä syvyys täällä, niin kun tähän on kokoelma semmoisia, jotka on tehnyt kivoja välähdyksiä muualla. Dorrance Armstrong tuli Quinnin mukana Cowboysista, kun väläytteli siellä rotaatioendinä. Omenihu teki Chiefsissä samaa, Dietrich Weiss teki Patriotsissa samaa. Ja nyt sitten Joseph, mikä tuli Tennesseeistä vielä
vähän nuorempana siihen, mikä oli ehkä vähän kaivattiinkin juuri tähän, että kun tätä ikää tässä niin kuin on tämmöistä niin kuin limited rooleista sieltä täältä, niin sitä nuoruutta ehkä sinne taustat kaivataan. Drake Jackson. Hän on hautautunut täysin. Hän oli kanssa aika korkea pikki aikanaan San Franciscoon, eikö ollut? Se oli se oli kakkoskerroksen varaus. Niin, Olisiko ollut? Niinku, Menikö sillä heti eka kaudella polvi tai joku? Joo, jotain. Mutta tavallaan niinku, nämä etket on kaikki semmoisia, että niinku, nimi on välähtänyt jossain muualla rotaationa, ja ne on tuotu rotaatiopaloina. Eli sinällään toi Josephsin lisääminen tohon komboon on ihan hyvä, että niinku, jotain koitetaan kotonakin kasvattaa, koska mä veikkaan, että tästä ihan hirveän pitkiä lappuja ei tuo niinku syvyysosastolla ole tätä vuotta pidemmällä. Joo, vuoden lappuja on käytännössä taitaa olla suurimman osalla. Joo. Sitten mennään takakentälle. Siellä Trey Amos, se on viimeinen kakkoskierroksen pikki. Sitten Mike Sainristil, toinen corneri. Tämä on myös termi, mitä kuullaan herätyspäivillä tosi usein. Jeesus Mikko, nyt Joo. herätkö vitsit muille? Ei siis Herran Jumala. Sitten Amik Robertson, tuliko se Lionsista? Joo, tuli. Haffarilla. Ja Nick Ross, odotan paljon, mitä mies tulee saamaan. Todella nuori edelleen. Ja Coltsista tuli free agentsinä. Takakenttä on, sanotaan, että olisi tilaa parannuksille, mutta tuossa on kuitenkin sen verran vielä nuorta verta, että niin kuin Amosistakin puhuttiin, että saattaisi mennä ykköskierroksella. Mutta Sainristil on niin kuin upea pelaaja, pystyy pelaamaan slotissa, pystyy pelaamaan ulkona. Se on vähän pieni, että tässä joskus on näitä niin kuin AJ Brownia vastaan joutunut pelaamaan, niin siinä se kyllä kärsii, mutta semmoinen terrieri ja on kyllä vallannut paikan mun sydämestä. Sainristil on niin ehdottomasti tämän hetken lempi Commanders-pelaaja mulla. Se on hauska katsoa, se on terrieri. Se on hieno pelaaja. Kyllä se on taas niinku tossa niinku, kun Lattimore lähti pois, niin kyllä se on niinku selkeästi, en mä tiedä oliko se Lattimorekaan mikä ykköskulmapuolustaja viime vuonna, mutta kyllä niinku silleen pelitaidollisesti, niin Sainristil on sen selkeästi ton niinku kulmapuolustajahuoneen ykkösnimi. Nick Ross oli upea, se oli hieno sainaus, 24-vuotias, aika halvalla lapulla vielä. Siis se oli niinku, en mä tiedä miten ne sen sai niinku, no siinä oli taas, että se on sieltä päin kotosi ja siinä on tämmöinen kotiseuturakkaus niinku varmaan kysymyksessä, mutta se oli hieno sainaus tohon, että kyllä tuo aika ohut on, että Witherspoon tuli Ramsista ja Robertson tuli Lionsista, semmosia rotaatiopalasia, ne joutuu käytännössä avaamaan nyt, et ei siellä niinku, se on niinku tulevalle vuosille kyllä se, että sinne pitää jotain keksiä, jos Amoskin taitaa, silloin oli joku isompi loukkaantuminen, oli viime vuoden loppupuolella, että en tiedä mikä tällä hetkellä kunto on, mutta aika ohkainen toi on, mutta jos viime vuoteen vertaa, niin mä luotan siihen taas, että toi pystyy antaa painetta toi puolustuksen linja enemmän, että sitten vähän tulisi apuja noille kulmapuolustajille, että se ei niin painetta tulisi noille kulmapuolustajille. Joo, ja tämä nyt vaan, että jos se systeemi on se, mitä Flores on Minnesotassa vetänyt, niin ihan hirveästi nämä apuja tuossa saamaan nämä kulmapuolustajat, niin silloin parempi olisi, että 1-1 taistot onnistuu. Joo, kyllä tämä takakenttä on se, että jos tämä niin puolustus läpi joku heikko lenkki pitäisi hakea, niin se mua tuossa hieman jännityttää Washingtonin kannalta. Millaiset odotukset ylipäätään kauteen nyt tälle puolustukselle ja sitten koko joukkueelle? No puolustukselle mä odottaisin semmoista kasvojenpesua. Kyllä toi viime vuoden oli niinku todella huono puolustus. Se oli staattista, ei päästy pelirakentajaa kiinni. Se oli käytännössä odotettiin että vastustaja pääsee etenemään yli. Et juoksua pysäytettiin ihan hyvin, heittoa ei todellakaan, ei paljon
se puoli onnistunut. Että kyllä mä toivon, nimenomaan toi koordinaattorivalinnan myötä, niin mä toivon, että mä halusin nähdä semmoista Flores-tyyppistä sekoilua tuolla, että siellä tullaan välillä niin kuin uhkarohkeasti päälle. Ja kyllä toi niin kuin ylipäätään toi kausi, niin se ton puolustuksen myötä tulee niin kuin joko nousemaan tai sitten valumaan kausi ohi. Et kyllä se puolustus on se suurin kysymysmerkki mun mielestä tällä hetkellä. Mä tuossa hyökkäyksestä mä luotan niin paljon siihen, että Daniels pystyy luomaan semmoista vähän keskikertaisemmastakin hyökkäyksestä, pystyy luomaan semmoisen solidin hyökkäyksen, että jos puolustus edes jollain tavalla hoitaa omaa hommansa ja olisi vaikka niin kuin just keskikasti ja parempi puolustus, niin sit voi niin kuin playereista edes haaveilla, että kyllä se käytännössä omissa papereissa, niin kyllä se puolustukseen tulee niin kuin nousemaan tai laskemaan. Että. Olisiko joku trade, minkä haluaisit nähdä, että joku pelipaikka paranisi tai suoraan joku pelaaja, joka tulisi mieleen, että No, mä tiedän, että tällä hetkellä suurimmat trade-huhut on joko Brandon Aiyuk tai Stephon Diggs, ja en mä kumpaakaan haluais nähdä. Että Aiyuk vaikuttaa tosi kivalta joukkuekaverilta. Tällä hetkellä Aiyukin viimeisin tempaus on se, että hän seuraa 3 ihmistä Instagramissa, vaimoaan, Jaden Danielsia ja Washington Commandersia, niin se on nyt semmoista kissahiirileikkiä ollut jo 2 vuotta, että mä en tiedä, haluanko mä ja Stephon Diggsistä mä tarvis. Okei, siinä on yksi pelaaja, jos piti niitä vihapelaajia, niin Stephon Diggs, niin mä toivon, että se ei tule ikinä Washingtoniin, mutta kyllä se jotain rissua se kaipaisi. En mä tiedä, löytyykö tuota nyt suoraan. Mä jopa vaikka Deebon ottaisin tonne mukaan, että toi on niin ohut toi rosteri rissuosastolta, että kyllä se kaipaisi jotain selkeästi. Musta tuntuu, että Mikko haluaa nyt puhua jostain muusta kuin rosterista jo. Mutta me ei voida sivuuttaa. Siellä on Commandersin franchise-legenda, kestä me ei ole vielä puhuttu ollenkaan. Mikä on fiilis Tres Waysta? Sanotaan, että se on varmaan niitä tuossa niin sen synkkinä kausina, niin se oli varmaan niinku yksi omia suosikkipelaajia. Kyllä se, sanotaan, että mulla on ihan sama, että onko se edes hyvä puntteri tai ei, mutta se on hieno mies ja ton joukkueen niinku semmoisia henkisiä johtajia, niin mulla on ihan sama, että minkälainen puntteri se on, kunhan se on tuossa rosterissa mukana. Että. Mutta se on kuitenkin yli vuosikymmenen puntannut Washingtonille ja on tällä hetkellä siis 4. niistä punttereista, jotka on pelannut ainoastaan yhdessä seurassa koko uransa. Ihan ei ensi kaudella täällä vielä reikaita ohittaa, mutta 40 000 jardia menee ensi kaudella puhki, niin on siihen saanut palloa potkia. Guy on Hall of Fameissa, että sehän on niinku, meinaako sitä, että paikkaa tiedossa. No jos Washingtonin homma ei mene niin kuin se pitäisi mennä, niin mihin se homma tulee kaatua? No viime vuonna se meni siihen, että McLaurin loukkaantui, hyökkäys sakkas käytännössä siihen. No joo, toki Jadenkin oli poissa yli puolet kaudesta, mutta jos oletetaan, että loukkaantumiset ei ole se juttu, että loukkaantumisissa ei kaadu, niin se on tuo puolustuksen heittopuolustus. Se on se suurin akilleen kantapää. Sen ristillä on se ykköskulmapuolustaja, mutta sitten jos noin Witherspoon ja Robertson ei täytä paikkaansa, niin sit on vaikeeta. Mutta se on, siitä se on kiinni mun mielestä, että miten ensi vuosi sujuu. Mikä on veikkaus runkosarja loppurekordiksi? Veikkaa, että 10 voittoa. 10 voittoa, se riippuu ihan siitä, miten se kausi lähtee. No ne ensimmäiset 7 viikkoa on todella vaikeita, että sitten se helpottuu, mutta viime vuonna 5 voittoa ja silloin 24 kaudella oliko 13 voittoa, niin 10 voittoa, siihen mä olisin tyytyväinen, mutta saa nähdä.
Onneksi ehdin nielasta juomani. Aina, siis totta kai tämä on se toivon aikakausi ja kaikki, mutta loukkaantumiset nyt on aina osansa tässä lajissa ja jos siinä divisioonassa yksi joukkue viime vuonna otti 2-numeroisen määrän voittoja, niin voittomäärän tuplaaminen voi olla hankalaa, mutta otetaan optimismin kautta. Riittääkö 10 pudotuspelipaikkaa? Kaiken järjen mukaan pitäisi riittää. Se pitäisi riittää, mutta en mä periaatteessa, tietyllä tapaa niin kun myös silloin Danielsin ruukikaudella, silloin mä halusin nähdä, että onko Daniels semmoinen pelirakentaja, kuka on niin kun tulevaisuus. Ja nyt mulla on oikeastaan se, että mä haluaisin nähdä sen comeback-seasonin, että sit jos se ei riittääkö playereihin, niin sit riittää tai ei, mutta semmoinen kasvojen kohotus. Kyllä toi viime vuosi oli niin semmoinen välikausi monessa suhteessa, että siinä oli marraskuussa oli mulla tämän katon auki, että mikä pikki ja kelle pitää hävitä, että saadaan parempi pikki. Että sitä jos ei, niin tänä vuonna, että voitaisiin mennä lähemmäksi joulua silleen, että olisi niin kuin jotain peleissä panosta, niin sitä mä toivoisin. Nopealla vilkailulla katsoo otteluohjelmaa, niin kymppi on se niinku... On siinä tekemistä. Siis se on se yläpää. Joo, ja se on se alkukausi, se on kyllä raaka se ensimmäistä onko se 7 viikkoa, niin silloin kyllä katsellaan. Ei paljon apuja tullut liigan käsikirjoittajilta kyllä siihen alkukauteen. Näin, mahtavaa. Todella pitkä kattaus. Ei ole varmaan, niin kuin jos otetaan yhteen minuutit, mitä ollaan Washingtonista puhuttu, niin en tiedä riittääkö tämä 10 vuoden aikana, että ollaan näin paljon puhuttu. Mä oon 10 vuotta kuunnellut, niin mä voin allekirjoittaa tämän. Kuten sanottu, käden lämpöinen. Et tosiaan pitkään olet Greensonia kuunnellut. Löytyykö joku, nouseeko mieleen suosikki hetki tai kaamein hetki? Kyllä mä muistan edelleen, mulla on semmoinen hieno hetki, mä muistan, että missä mä oon ollut silloin, kun mä oon kuullut, kun Alkuteppo Kelo sanoi, että Tom Brady on done. Ja mä ajoin auton silloin espoolaisen parkkipaikalle ja oli just nousemassa autosta, kun kuulin tämän ja naurahdin silleen ja loppu on historiaa, mutta ihan ok kuuntelijoita. Joo, ei se tainnut voittaa 3 Super Bowlia sen jälkeen, että pehmonen mies. Hyvä. Kerro hei, mistä sut voi tavoittaa, jos joku meidän kuuntelija nyt ei vielä ole sua seurannut esimerkiksi Instagramissa? Instagramista löytyy @easytreenaa nimimerkillä, niin sieltä voi tutustua enemmän. Joo, ja tosiaan mielipide löytyy kyllä käytännössä lajiin kuin lajiin. Tämä on tosiaan Jesse on samassa ryhmässä, mihin mä pääsin mukaan viime syksynä, kun hain maajoukkoille keräyksiä. Mä oon nyt jäänyt sinne ainakin toiseksi pysyväksi jäseneksi. Mä nautin siis niin paljon siitä keskustelua, mitä siellä käydään. Siellä on huikeat hahmoja ja se banterin määrä ja tietotaito jokaiseen lajiin, mitä tulee, niin on aivan uskomatonta. Tärkeintä ei ole se, että ootko oikeassa, vaan tärkeintä, että on mielipide. Ja mielipide monesti saatetaan vasta sen jälkeen, kun kuulet eka kaverin mielipide, niin sit sä vasta päätät, että mitä mieltä sä itse oot siitä. Ja yleensä pitää olla vastakkaista mielipidettä. Että se on tärkeintä, että tulee keskustelua. Hyvä. Mulla ei ole muuta. Onko Ville tai Jule vielä jotain, mitä olisi tarpeen kysyä tai muuta käydä läpi? No eipä tähän hetkeen just ole mitään. Mun mielestä oli aika kattava Commanders-pläjäys tähän ja kiva jutella näin syvällisesti jostain tietystä jengistä, niin tämä oli oikein jees. Joo, me ei varmasti joka joukkuetta nyt ehditä käydä tässä off-seasonin aikana läpi, mutta meidän seuraava vieras on jo sainattu ja we got her. Ensi jakso on Green Bay Packersille pelkkää Green Bay Packersia käytännössä ja huipputason vieras silloinkin mukana. Haluaisin sanoa vielä Commandersista sen verran, että muistatteko 2012 Leonard Hankersonia? Kyllä. Muista. Mä olin aivan varma, että se tulee olemaan tietotuus. Näitä. No niin, hyvä homma. Tähän on hyvä päättää tämä jakso. Mä en käsitä, miten te ette pysty fiilistelemään näin paljon näitä niin kuin vanhoja Commanders-pelaajia. London Fletcher. Joo. Se on. Miten kukaan ei muuta sanonut London Fletcheria aikaisemmin? Iso missi.
Upea. Hävetään. Paljon legendoja on tullut tässä. Mutta hei, todella paljon kiitoksia Jesse, että pääsit meidän vieraaksi. Kiitos, oli kivaa. Kiva. Hei, tosiaan juhannusviikolla seuraava Greenzonin jakso, silloin keskitytään Green Bay Packersiin, ja toki jos tässä nyt tulee tämmöisiä maaskärätmäisiä juttuja, niin varmaan joudutaan ehkä tekemään jotain muutakin, mutta löydät meidät Instagramissa, TikTokista, YouTubesta, mistä lieneekään. Kyllä sä varmaan tässä vaiheessa tiedät jo, kun olet tätä jaksoa tänne kuunnellut, mutta oikein mahtavaa kesäkuun alkuun kaikille ja palataan asiaan juhannusviikolla. Moi moi! Moi! Morjes!